Moiksu kaikki! Tänään ollaan kuukauden suosikkien parissa taas jälleen kerran. Ei siinä kai mitään muuta. Aloitetaan! Tän kuukauden suosikit on aika vaatepainotteisia, joka on teidän mielestä mun ymmärtääkseni ihan hyvä asia. Joten joo, aloitetaan niistä vaatteista sitten. Eli ekaks on tää villapaita, mikä on mun päällä. Tää on viime talvena ostettu Pikpokista. Tää on tällään crop versiomalli, että tää on niinku napapaita, mutta tää on niin iso kokonen, että tää on mulle ihan normaali kokonen villapaita. Tällään ihme turkoosisähkön sininen, mikä onkaan, mutta tykkään tosi paljon. Tällään flanellipaita. Ja siis mä en käytä flanellipaitoja niin kuin kauluspaitaa kuuluu käyttää, vaan mä aina sidon sen tuohon vyötärölle. Ja sitten voidaan ottaa tämä. Tää on tällainen Brixtonin lätsä snäpäri. Tällainen musta harmaa. Mä halusin mahdollisimman yksinkertaisen. Ja tää oli sitten ainoa kivan värinen. Tajusin myös, että Anssi vaihti sellainen samanlainen lippalakki kuin minulla, joten Anssi ei käytetä niitä samaan aikaan joko. Koska on syksy, niin syksyyn kuuluu takit. Ja ensimmäinen on tällainen monelle somesta tuttu takki. Tällainen punainen pitkä parka takki. Tää on R-Collectionin takki. Mutta mä oon ostanut tän kirpputorilta 3 eurolla korkeintaan pari vuotta sitten. Ja tää on tosiaan saanut nyt kanssa somessa aika ison suosion tämä takki. Toinen takki. Tää on tosi hassua, koska Joannalla nahkatakki. Aika mielenkiintoista, mutta nyt mä vaan oon kiintynyt tähän. Mä ostin tän joskus pari vuotta sitten kirpparilta. Maksoin tästä 10 €. Tää on alun perin Veromoodasta. Tällään biker-mallinen takki. Näyttää tästä. Tällainen biker-mallinen takki, eli lyhyt malli. Syksyllä tää on ollut aika isossa käytössä, joka hämmästyttää mua todella paljon. Sitten mä oon tykännyt käyttää tän takin kanssa. Kaulahuivia. Ja tää tosiaan on tällainen ihan överi iso, tällainen leveä ja tähän on hyvä kääriytyä. Tää on tällainen näin paksu. Tai tällainen leveä. Ja tää on mummin tekemä. Niin tähän mä tykkään sitten aina myös kääriytyä. Kun mä oon esitellyt jokaisessa kuukauden suosikin videossa jonkun laukun, niin me mennään vieläkin tällä kangaskassilinjalla, mutta mä ostin tällaisen Ponkesista, tällaisen karhukassin. Mä oon halunnut tätä siitä asti, kun mä näin tän ekan kerran jollakulla, mutta aina kun mä oon mennyt ostamaan tätä kassia Ponkesista, se on ollut aina loppu. Ne on ollut aina silloin just loppu mun tuuriin, eiks niin? Sitten mä en muista, onko mä koskaan näyttänyt näissä mitään housujuttuja, sukkahousuja tai mitään, mutta mä kokeilin tossa jossain vaiheessa mun yhtiä suosikkihousuja jalkaa, mitkä on mennyt mulle vuoteen, koska niin nyt ne sujahti vaan silleen mun jalkaan. Mä olin ihan innoissani ja mun on pakko näyttää nää teille. Nää on ihan sikahienot. Eetu, mä tiedän, että sä tuut tykkää tästä. Nimittäin mäkin olen siirtynyt tähän lenkkarikansaan. Nää on siis Nike Freed 5.0 ja olen erittäin tyytyväinen ostokseeni. Maksoin näistä 90 € Stadiumista vai Intersportista ja jep, en voisi yhtään tyytyväisempi kyllä lenkkareiden nykypäivän omistaja olla. Sitten vähän kosmetiikkaa vielä. Mä kävin tossa laituttaa kulmakarvat vähän aika sitten, niin Marjelinassa oli tarjous, että Osiksen lakka maksoi 10 €. Ja tää on tää iso puteli tätä lakkaa, niin täytyy se sitten ottaa mukaan, kun halvalla lähti. Ja Osiksen lakka on siis aina ollut mun lemppari, mutta se on vaan niin kallista jotenkin, että siihen ei kehtaa pulittaa kauheasti rahaa.
Mutta siis osiksen lakka ihan sika hyvää. Tää pitää niin hyvin hiukset paikallaan. Ja sitten on vielä tää ihan loppuun kulutettu Vikin kasvo vesi suihkeke joku tällainen vaahtoutuva meikinpoisto systeemi, ainakin meikinpoistoaineen mä tätä on käyttänyt ja aivan loistavasti on toiminut tää niin kun, siis se meikki vaan niin kun lähtee. Se on, tää on ihan loistava ja tää oli, mä sain tän India Days Inspiration Days silloin vuosi sitten. Ja mä tosiaan oon käyttänyt tätä koko vuoden, että tää oli tosi kestävä. Ja tää on tosiaan vaan se näytepakkaus, niin täytyy käydä ostamassa uusi. Eli tosi kestävä ja ihan sika hyvä. Mä suosittelen tätä ihan kaikille. Tällainen hiusöljy. Tää on mun kans mun jokapäiväistä tavaraa, käyttötavaraa. Ja tää maksoi joku 30 euroa kampaajalta. Ja tosiaan tää on salaisuus siihen, miksi mun hiukset on niin pehmeät ja hyväkuntoisen näköiset, vaikka sitä ne ei oikeesti oo. Mutta niin, käytän joka päivä ja on erittäin tyytyväinen tähän. Loistavaa! Ja tääkin on kestänyt ainakin puoli vuotta ja tässä on suurin piirtein puolet tästä purkista. Että on erittäin tyytyväinen, koska jokaisen näihin pitää tunkea jotain herkkua. Niin se on. Mikäköhän muukaan kuin vanilja Coca-Cola. Siis mä oon juonut oikeesti valehtelemat varmaan 30 litraa sitä tän kuukauden aikana. Ei oo mitään parempaa. Siis mä oon oottanut sitä niin kauan, että se tulee myyntiin tollasiin pulloihin. Ja nyt se on myynnissä ja sitä on tullut sit vedettyykin. Sen verran. Mutta siinä oli mun kuukauden suosikit. Toivottavasti tykkäsitte. Tää oli vähän tällainen vaatepainotteisempi juttu. Mutta nyt on syksy, joten kai se on ihan ok. Kuitenkin kaikki tahtoo jotain tietää tyylijuttuja syksyyn. En mä tiedä. Mutta joo, ei mulla tänään muuta. Nähdään ensi videossa. Toivottavasti se tulee mahdollisimman pian. Se ois moikka! Näytän ihan joltain burritolta.